Tämänkertaisessa testissä on kaksi mielenkiintoista pistokehybridiä. Toyota Prius ja hiljattain vuoden autoksi valittu Opel Ampera. Pidemmittä puheitta käydään kokeilemassa, miltä autot tuntuvat ratin takana. Amperan ensivaikutelma on varsin positiivinen. Sähkömoottori vastaa erinomaisesti kaasun liikkeisiin. Tavallisessa ajossa auto on lähes äänetön ja ajaminen on helppoa automaattivaihteiston ansiosta. Sporttisia ajo-ominaisuuksia Amperalta on kuitenkin turha odottaa. Joustus on mukavuuspainotteinen ja yli 1700 kilon oma paino rauhoittaa menoa. Myös kevyt ja tuntumaltaan huono ohjaus rohkaisee lähinnä rauhalliseen kaupunkikörröttelyyn. Hidastetöyssien ylityksessä saa olla tarkkana, koska keulan ilmanohjain ottaa helposti tiehen kiinni. Myös jarrupolkimen lievä viive ja epämääräinen toiminta jättää toivomisen varaa. Amperan sähkömoottori kehittää lähes äänettömästi 150 hevosvoiman tehon ja 370 Nm väännön. Liikkeelle lähdöt sujuvat rivakasti sähkömoottorin miehekkään alaväännön ansiosta ja voimaa riittää hyvin myös moottoritien nopeuksissa. Valmistajan mukaan pelkällä verkkovirralla pystyy ajamaan parhaimmillaan 80 kilometriä. Suomen talvisissa olosuhteissa jäädään kuitenkin noin puoleen siitä. Hypätään seuraavaksi Priuksen puikkoihin. Ajettavuudeltaan tämä pistokeprius ei poikkea juurikaan normaalista hybridipriuksesta. Isoista ikkunoista on helppo navigoida, automaatti tekee ajamisen vaivattomaksi ja kevyt ohjaus korostaa ajamisen helppoutta. Kaupunkiajossa huomio kiinnittyy pintakovaan joustukseen ja tien epätasaisuudet välittyvät turhan herkästi matkustamoon. Myös ohjaamon resonointia on turhan paljon. Auto on huomattavasti amperaa äänekkäämpi. Maantiellä Prius on vakaa ajettava korkeasta painopisteestä huolimatta. Rengasmelu kantautuu kuitenkin turhan kovana matkustamoon ja ohjaustuntuma ei ole paras mahdollinen. Pelkän sähkön voimalla Priuksella pystyy ajamaan noin 20 kilometriä ja maksimissaan 85 kilometrin tuntivauhtia. Toimintasäde on sähköllä ajettaessa siis selvästi lyhyempi kuin Amperalla. Voimalinjojen ero näkyy myös käytännön ajossa. Kovemmissa kiihdytyksissä huomaa Priuksen bensamoottorin lievän viiveen ja kaasun reagointi ei ole yhtä välitön kuin Amperassa. Priuksen bensa- ja sähkömoottorin yhteisteho on 136 hevosvoimaa eli hivenen vähemmän kuin Amperassa. Todellisuudessa ero on kuitenkin numeroita suurempi.